No hei, Santasillalta pitkästä aikaa. Lähdin kävelemään tänne. Täällä on niin ihana ilma, lokakuun 19. päivä. Piti lähteä yksin, mutta syyllinen löytyy. Mulla on henkivartija, joka yrittää piiloutua jonnekin. Ei se varmaan nyt näkkäs. Mihin sä menit, Miru? Miru, missä sä oot? Näkyykö se siinä? Hetkinen. Mä en osaa nyt sit söhdätä. Miru. Tais mennä ihan plörinäksi koko videointi. Katot. No, siellä se on joka tapauksessa. Syy, miksi en ole tehnyt videoita pitkään aikaan, on siinä, että mä olen ollut vähän laiska. Eikä mulla ole kauheasti ollut aikaa, kun meillä on se Plyvettesi kanavakin, niin me ollaan sinne tehty kaikenlaista hölmöä ja tarpeellistakin. Mutta on täällä ihan äärettömän kaunis ja lämmin. Semmoinen 7 astetta oli lämmintä, kun mä lähdin. Tulin katsomaan, kun täällä on metsiä kaadettu nyt tosi paljon. Täällä on se öttiäinen noissa kuusissa, niin tulin katsomaan, että tossakin on vissiin aloitettu sitten. No, joo, ei tarvinnut enää mennä sienimetsään eikä marjametsään. Että peurat ja kaikki vähemmän. Mutta susia liikkuu ja ilves liikkuu ja kyllähän täällä kaikenlaista liikkuu. No sieltähän se mun pikku henkivartija taitaa tulla. Juksi, mitä sä näet siellä? Siellä se mennä köpöttää. Joo. Semmonen kissa se on. Ihana kissa. Täällä sitä ollaan, kuulkaas. Täällä on kyllä niin kaunista. Kotona ollaan joo. Tässä näkyy nyt sitä metsää, mikä on kaadettu. Tai oli metsä, niin. Joo. Sillain ne tekivät. Kun öttiäinen tulee, niin se on pakko sit vaan kaataa. Mut on täällä kyllä niin uskomattomaa. Täällä on varmaan 10 astetta lämmintäkin. Joo. Niin tosiaankin, niin mulla tossa vähän pätkii tää mun kännykkä. Kun ei mulla ole tuota kameraa nyt mukana. Mitä mun piti? Niin. Tuolla oli noi hirvimiehet passissa. Mä en nyt tiedä metsästääkö ne hirviä vai mitä ne luulee täältä saavassa, kun tuntuu, että ei täällä ole enää mitään, kuin muutama hassu peura jossain. Mutta sitten kun niitä peuroja on paikotella ihan tolkuton määrä, niin kyllähän ne täytyy karsia pienemmäksi sitä. On kyllä. Tätä ei vaan usko, kun viime vuonna tähän aikaan oli jo pakkasta ja lunta ihan tolkuton määrä sitäkin. Jos kukaan muistaa. Mutta olihan sitä. Joo. Mä aion nyt yrittää jatkaa sitten tätä mun kanavan sisällön tuottamista. Mulla on muutamia ideoja semmosia, että jos noit... Jaha, siinä on peura mennyt. Just sanoin, että ei ole peura. Niin noit kun joulu lähestyy ja aina on kauhea ongelma siinä, että mitä karkkia nyt, niin mä ajattelin tehdä itse. Mä oon joskus tehnyt niitä kolakarkkeja, niistä tuli tosi hyviä. Jos mä niitä sitten tekisin ja kuvaisin sen, ne on tosi helppo. Niissä ei ole mitään vaikeutta. Joo, mutta nyt mä lopetan ja nähdään. Moi moi!